Tervehdys kaikille. Mitäs kummaa me eilen tehtiin? Mehän hoidettiin 2 kenttää näköjään vaan alta pois. Mä taisin luvata, että 3 hoidetaan nyt sitten tällä kertaa. Pyöristyy sitten tuo videoiden lukumäärä tässä alussa 3 kappaleeseen. Katsotaan sen jälkeen vielä pärjätäänkö 2 vai saattaa olla työtä ehkä vähän enemmänkin laittamaan. Mutta 2 kenttää siis hoidettu. Brightman oli niistä jälkimmäinen ja siitähän meillä luonnollisesti suunta viekin sitten Farahmanin luokse, joka on kyllä yksi mun suosikki bosseista ja sitten yksi suosikki webönöistäkin koko pelisarjassa. Kenttäkin ihan huvittava. Mutta, juoksuhiekkaa, skorpioneja, jotain lintuja vai mitä siellä, ei lintuja, sillä on jotain pörjäisiä siellä taivaalla menee. Mä en oikein osaa ikinä väistää näitä. Se, nyt ei voi väittää, että se johtuu siitä, että nautus on päällä. Mulla on vaan niin kovat halu mennä aina hirveän nopeita vauhtia eteenpäin. Niin tulee sitten missattua nämä. Tämä hyppyn pystyy vetämään kyllä ilman raskoilijakin, mutta haluan nyt vältettäviltä virheitä välttyä, jos jollakin tavalla pystyn vaan skippaamaan, niin otan nyt sen vaihtoehon sitten saamaan sen itselleni. Hirveesti mä otan kyllä nyt osumaan. On sitten selkeästi harjoitella. Mutta tämähän ei tosiaan ollut mikään pääreitti, vaan tää oli sivureitti, mistä sitten saadaan ensimmäinen sub-itemi. Tai en tiedä, onko jotain fiksumpaa nimitystä, mutta mielestäni se kuulostaa ihan fiksulta sanalta tuo sub-itemi. Mutta täältä sitten saadaan ilmapallo käyttöön, joka on aika lailla samanlainen kuin mitä oli tuo item hetkinen. Mitenkäs se menikään Megaman kakkosessa? Item 2 oli se, mikä on vähän niinku rustsettiä. Niin jo, item 3 oli jo se, mikä sellainen kiipestä reunaa ylöspäin. Eli item 1 vastaavahan tuo sitten on. Ja moni ehkä ihmettelee, että mihinkä tuommoista nyt sitten enää tarvii, kun tosiaan rassikin on olemassa, mutta kyllä tuollakin ihan hyvää käyttöä mielestäni on. Tosiaan niin kuin taisin eilen mainita, niin speedrunoja tykkää sitä käyttämään. Todellakaan itse sitä nyt siihen harjoitellut, mutta tällä pystyy tällä tavalla. Mietin, että onko tuo hankala, mutta sillä pystyy jokuisia sekuntia tuolla tavalla säästään, koska sillä pystyy vielä seinistäkin ottamaan tuommoista ylimääräistä vauhtia. Vaikka se onkin jo kadonnut käytännössä ruudusta, eihän niinku se ei olisi ollut siinä edes niinku esillä ollenkaan se itemi, mutta kuitenkin antaa sitten vielä jostain kumman syystä hypätä sillä. Kyllä sillä muitakin käyttötarkoituksia sillä on, mutta. Kyllä ilman tuotakin itemiä selviä. Näytetään nyt kaikki tämmönen ylimäärän, mitä mieleen tulee tässä. Mutta mehän ollaan jo näköjään bossille asti päästy. No jo Brightmanin aseenkin ekuipata. Otetaan paha se esille. Tämä siis on nyt se Flashtopperi. Tämmöisenä Megaman 2 Flashmanin asetta taisi täks sanoa. Taisi olla Timestopperi tai joku vastaavanlainen, mutta tämä pysäyttää nyt sitten Farahmanin ihan kokonaan paikalleensa. Vedetään tuosta loppuun vaikka ihan boosterilla, niin vähän edes vähän sun liikkeitäkin. Ampuu siis tommoista isoa kutia, hyppii villisti ympäriinsä ja sen lisäksi sitten vielä tuolta pienempiä kutojakin tuolta ampuu. Me saadaan näistä tosiaan tuo pienempi tuolta Farahmanin projektileista, mutta me pystytään onneksi lataamaan sitä vähän isommaksi. Mikä on erittäin voimakas ase, ja se on myös hiukan, miten nyt sanoisin, huonosti kohdattukin ase. Se on vähän mielenkiintoisia elementtejä se aseen käytössä, mutta puhutaan niistä sitten vielä jossakin paremmassa vaiheessa. 2 kenttää siis vielä pitäisi hoitaa, ja mennään seuraavaksi Ringmanin kenttään, joka on sitten taas puolesta yksi inhokkibosseista tällainen kivasti perä. Farahmani ihan mukava tai hieno designin takia on suosikkia, mutta Ringmani on taas sitten lähinnä sen takia, kun on vähän ilkeämmän puoleinen bossi. Ei mikään Quickmani sentään, mutta
ei ihan hirveän kauaksikaan enää siitä jäädä. Ylöspäin scrollaava alkuosa tässä on vaarana toki putoaminen tuonne alaspäin, mutta emme yritetä nyt ainakaan, yritetään ainakin välttää kaikki tuommoiset kikkailut. Muutamat ovelat hypyt tuosta väistetään projektille talta pois. Ringmanin kentässä tulee muutama tämmönen, ei ihan välipossiksikaan voi sanoa, mutta mielenkiintoinen virtahepo jalustalla, joka sitten ampuu myös jonkin verran ohjuksia ja torpedoja, mitä ikinä onkaan. En tiedä mikä on ohjuksen ja torpedon ero, onko se se, että ohjus on ihan näin maakäyttöinen ja torpedon vesikäyttöinen, se varmaan on. Mutta, tässä siis pointtina pitäisi saada tuo itse virtahepo tuon tuota jalustalta sen verran alemmaksi, että siihen saatais osuttuakin. Siihen varmaan joku vähän fiksumpikin ase on olemassa, mutta mä en yleensä jaksa ruveta tuo helpon vihollisen takia megabusteria vaihtamaan. Se voi itse asiassa skipaatakin tuon kyseisen vihollisen. Näytetäänpäs tähän väliin vaaraus, että mä en varmaan ei ihan enää oikeassa aikaan käyttää, mutta tämä pitäisi muistaakseni kerrasta vahingoittaa tai tuhota tuon, koska mä en nyt vaan osaisi ajoittaa tätä ollenkaan. Joo, kerrastahan se tuhoa. Ei tuhlata se enempää vaaraussoti kuttea, mä ihan mielelläni pitäisin ne sitten täysissä, kun mennään tuonne itse pomon luokse. Tästä pitäisi muistaakseni kyllä päästä. Ei tästä. No nyt tolla tavalla sitä näköjään päähän. Muistelit jotenkin. Tuosta pääsee kyllä skippaamaan. Elikkä tuota ei tosiaan tarvitse tuhota loppuun asti. Siitä pääsee ohi riittää, että pääsee sille jalustan korkeudelle. Taas heitäpä se Pepo energia. Kato. Herranjestas, etiltä tulee kerrankin jotain hyödyllistä. Tässä on ensimmäinen kerta elämässä. Nyt ehkä vähän liioittelen, mutta semmonen fiilis mulla tuosta veijarista on. Muutamat tuommoiset viholliset alta pois. Ladattu boosterin sotti hoitaa ne kyllä ihan mukavasti. Nämä nyt sitten oli jalustona vähän erilaisia kuin mitä nuo toiset. Tai ei ne oikeastaan millään muulla tasolla erilaisia, mutta kun nuo purkaantuu vaan sitten eri suunnalta. Varovaisuutta noitten itse vihollisten kanssa, ne saattaa helposti kun nokata alas. Tuo hyppymä aina vähän jännittää, että pystyykö tosta hyppäämään, mutta kyllähän se onnistuu. Vielä muutama ruudullinen ja sitten meidän pitäisi jo bossillakin ihan kohtaalla. Täällä oli vielä yksi vieterihemmo vastassa. Tää hyvä rytmi on olemassa, mutta no myöhemmin taisin sitten kuitenkin löytää se. Vähän huonossa helteessä kyllä ollaan nyt bossille lähettäessä. Mua vähän huolestuttaa. Meillä on 7 lisäriä. Tehänpäs kuulkaas niin, että näytetään nyt ihan Ringmanin vaarallisuus sillä, että mennään pelkällä megabusterilla tänne. Siellä varmaan jotkut ammattilaiset jo kertoo mulle kovasti, mikä tähän olisi semmonen fiksumpi tekniikka, miten tää pystyy vetämään ihan boosterillakin, mutta minä en valitettavasti sitä osaa. Ringman on erittäin nopea ja erittäin paljon vahinkoa tekee tuo se ase, ja vielä enemmän vahinkoa tekee se, että sä törmäät tuohon itse Ringmaniin. Yksi vaikeimmista bosseista siis minun mielestäni. Yksi niistä vaarasoti jännistetystä on se, että sen pystyy lataamaan tässä ootellessakin. Plus sitä pitäisi pystyä käyttämään kyllä useammankin kerran kuin se yhden kerran. Mennään ilman sitä, mutta farasotin pystyy käyttämään itse asiassa 2 kertaa sillä tavalla, että jos itse vastustaja törmää siihen farasotin palloon, niin sulla jää käytännössä vielä se ammuttava versio siitä käyttöön, eli se ottaa kerran vahinkoa siitä fyysisestä, mikä näkyy tuossa Megamanin päällä, se ottaa siitä se. Sen jälkeen sä pystyt vielä niinku periaatteessa samalla energialla ampumaan uuden suoraan tuolta itse Megamanin käsipyssystä, käsitykistä, mikä se onkaan. 2 kenttää hoidettu, 3 mä
lupasin hoitaa. Oliko se Dustmani sitten seuraava? Saatan olla väärässä. En varma. Sen takia vähän aina menen näissä hämilleni, koska mä pitkään aikaa Dustmanista yleensä tätä pelin aloitin. Muutama pointti, mitä Dustmanin kentän aikana haluaisin mainita. Yksi niistä tulee ihan kohta. Tässä näin. Tässä on yksi syy, minkä takia mä myöskin kuulun niihin ihmisiin, jotenka mielestä nelosesta eteenpäin vähän niin kuin sarja lähti jo vähän alamäkeen, niin nelosesta eteenpäin alkoi tämä ihmeellinen mentaliteetti, että pitää näitä rotkojen kohdalle asettaa tommosia vihollisia, jotka hyppii sieltä ylös ja yleensä aiheuttaa kuoleman sitten sillä, että niistä knokkaantuu alas. Eihän ne toki vaarallisia enää siinä vaiheessa ole, kun sä tiedät, että ne on sieltä tulossa, mutta kun ensimmäistä kertaa pelaa tätä läpi, niin se aiheuttaa mielestäni turhan paljon semmoista turhaa hampaiden kiristelyä. Ne on myös aina innoittavia vihollisia. Ei pitäisi olla leppäkerttyä näin vaarallisia, mutta niin ne vaan tuntuu ongelmia mullekin aiheuttamaan. Niin. Ei tosiaan tommoset rotkoista ylös nousevat viholliset mitä maailma vaarallisempia sitten loppupeleissä on, mutta minkä takia niitä täytyy laittaa, ne on semmosia mielestäni turhia ansoja ensikertalaisille. Valitettavasti tuommoinen systeemi sitten vielä varsin useimmissakin peleissä, mitä tässä nyt eteenpäin tulee, varmaan vitosissa on tuommoisia kohtia ja myöskin kutosissa taas ainakin olla, niin mielestäni ne olisi voinut ihan kokonaan jättää pois. Tuntuu vaan niinku semmoiselta, miten pystyisin ilmaisemaan tunteeni tämän asian tiimoilta. Tuntuu vaan siltä just, että niinku, oho, tässä pelissä niin, tai nelosta eteenpäin vähän tuo kenttädesignin nokkelu sitten ruvennut alaspäin kääntymään, että on vähän niinku tommosia epäreiluoloisia esteitä. Se mitä unohtui eilisen videollakin sanoa, huomasitte varmaan ehkä siinä just vielä mielessä on, että Brightmanin kentän alussakin siinäkin oli yksi semmonen todella ilkeä hyppy, mikä täytyy vähän turhan tarkkaa mielestäni ottaa. Ja se on mielestäni kans semmonen huonompi puoli, mitä näissä nelosista eteenpäin olevissa megamaneissa on. Ne on vähän, jotkut hypyt on mielestäni vähän turhaan hankaliksi tehtyä, niistä puuttuu se semmonen elementti, että ne tietää, että mä voin vaan juosta yksinkertaisesti eteenpäin ja tiedän aina milloin se hyppy riittää. Tietysti se vähän vaikeustasoa nostaa, en mä nyt sitä valita. Kakkonen ja kolmonen nyt. Oho. Kertakaas. Kakkonen ja kolmonen, siis tosiaan kieltämättä vähän. No varsinkin kakkonen vähän helpompi on ja kolmostakin jotkut väittää helpoksi, vaikka se mun mielestä se hankali onkin. Niissä tosiaan, ne on jotenkin tuntuu niin hyvin suunniteltu, kun hypytkin on just semmosia oikean mittaisen tuntuisia. Mutta ehkä nyt räntätä sitä enempää. Mainittakoon nyt äkkiä vielä ennen kuin kenttä loppuu, niin huomannut tuossa nyt varsinkin eilistä videota, kun katselin vielä kuvattuna versiona, niin. Mä oon ruvennut kovasti nyt häiritsemään tämä mun mikrofonin taso. Kyllä tiedän, että huonompaakin on varaa, mutta mä en tykkää editoidessa siitä kyllä alkuunkaan, että mä joudun aina peliäänet pistämään hirveän alhaiseksi sen takia, että tai no siis ongelmahan lähtee siitä eteenpäin, että mun täytyy ensinnäkin pitää tätä mikrofonia tällä hetkellä hirveän etäällä suusta, että siitä kaikki ylimääräiset pöläykset ja puhahdukset aina saatais pois, minkä takia mä joudun sitten mikrofonin ääntä pistämään hirveän kovalle. Siihen tulee ylimääräistä huminaa ja mä joudun peliääntä laskemaan sitten aina niin paljon, että se ääni sieltä kuitenkin ilmenee. Tekis mieli kyllä vähän parempaan päivittää. On kyllä jo vähän ikkunakauppaa harrastanutkin sen suhteen, mutta ehkä vielä on jäänyt ostokset tekemättä. Mutta Dustmani siis. Dustmanilla yksi ase tuommoinen hajoava, 4 kappaleeseen hajoava itemi, mikä hajoaa aina suoraan Megamanin kohdalla tai Megamanin alapuolella sitten, jos sä oot onnistunut hyppys ajoittamaan justin sopivasti. Sen lisäksi oli tuo tommonen puolensa vetävä
imurin vaihe päällä. Vähän sama oloinen kuin mitä Magnetmanillakin oli. Samanlainen voima siinä sen fightissansa. Mutta kuten näette, niin ei ole hankala fight, vaikka kovasti missaili kutejani tuossakin. Ringmanin aseessa kans tuo ongelma vähän, että se range siinä itse aseessa on loputon, joten se saattaa joskus jäädä muutama kutia ampumatta sen takia, kun ei se yleetä. Jotenka senkin takia Megaboosterin mielestäni on ihan käyttökelpoinen tähänkin bossiin. Myös ihan hyvä kandidaatti ensimmäiseksi kentäksi. Mutta nyt on se mainittu kolme kenttää hoidettu. Nyt saanut mieltä vaivaavat asiat pois mielestäni, mitä halusin tänään tässä mainita. Katsotaan, mitä huomenna on jotain ehkä vähän fiksumpaakin sanottavaa, en tiedä mitä mielessä silloin on. Mutta huomenna siis kolme kenttää lisää ja sitten siitä seuraavana päivänä niin pitäisi varmaan viimeisiä kenttiä ruveta vähän aloittelemaan. Mutta se nähdään sitten jälkeenpäin. Siihen asti kuitenkin näkemisiin.